10 sekuntia Darksidea. Joo. Se on aika huijaus kyllä. Onko se magpaihin sidottu 10 sekuntia? Joo. Joo, mutta siinä on taas toisaalta sekin, että se on se sama määrä, mitä kahdella bountilla saat, niin kuin kahdella bountilla saa ihmiset, niin se on vaan se, että se sama määrä sekunteja on vaan sitten niin kuin yhdellä tyypillä ja vaatii sen perkin. Niin se tosiaan siis tuplaa kaikki bonukset, eli sä saat tuplasti skanniaikaa ja saat tuplasti enemmän skannisekuntteja takas kuolleen pelaajilta. Kyllä, mutta siinä on taas siis se pointti on kuitenkin siinä, että tasan sama määrähän se on kuin tiimillä, jolla on kaksi bountia bossista. Mutta se on niin. Kyllä, mutta se on vaan nimenomaan se, että et on sen buffi tietysti soololle verrattuna siihen, mitä se on aiemmin ollut. Tavallaan dignoon. Mutta sitten taas just se, että ihan niin kuin vaatii kuitenkin sen perkin, niin ei mua sille, että mä en itse pelaa soolona, niin ei mua haittaa se, että sooloja buffataan. Mutta just se, että se olisi niin kuin eri asia se, että jos sä sait niin kuin numeraalisesti enemmän, niin sit se olisi vähän semmoinen, että wait a minute, nyt se on kuitenkin niinku... Onks tää kui usein tullu vastaan solo nekoi? Sen jälkeen kun... On niitä silloin tällä tullu. Esimerkiksi just kun aiemmin palailin sahhiin ja näiden kanssa ei tule. Kyllä niitä välillä tulee, mutta sit taas just sekin, että... Hei, laukaus! Oliks se jengiä vai oliks se joku asegruntti? Laukaus, en... Ei ollut kehenkään meistä. Minä on laji tulos. Ammata. Mit on koirat? Käyn kattoo kärrä, se on. Ei näy vielä. Katon tätä metsää tää, niin mä en näe ketään. Mä oon muuta kanahomma. Mä veikkaan, että ne lähti menee. Ellei ne oo tosi paikallaan, niin ei täällä oo ketään. Mä tuon kärpäsen takas. Tästä on muuten Davante. Pitchinge. Niin ne varmaan juoksi Davanttiin päin. Voidaan me lähteä täältä Graveillekin sen puolella. Mut ne on aloittanut vaan sieltä eteläspaavitilta ja ampunut. Se on mennyt Davantilla. Mut voi ne olla paikallaankin sen puolella. En mä tiedä, mä en nähnyt ketään. Mä melkein väittäisin, että siellä ei oo ketään. Lähtivät menee. Niin varmaan ampui Davant, kun ne meni Davanttiin päin. Jep. Koska yleensä jos meinaa Kyprokselle tulla, niin siitä tulee niinku ihan täysin. Voidaan me lähteä täältä Graveille tai Pitchingiin tai mihin vaan. Vois ottaa Pitching. Mennään Krematorioon, ei siinä mitään. Koska kyllähän siellä idässä ammuskellaan kuitenkin. En usko, että se on kapukaan, mikä siellä paiskaa mennä. Se oli ihan salee pelaaja, ne vaan juoksi menee. Mä niinku ehti reagoida meihin. Ja vaan sellaista vaan piti melua muuten vaan, mutta se vaan kuulosti siltä, että ne olis käynyt päällä. Niitä ei kiinnostanut. Jep. Vitun linnut! Miten voit olla noin perseestä, kun juoksin 100 kilometrin päästä ja... Vittu tätä faunaa, saatana. Niin! Katso meille kovasti kaunaa. Rhymes, joo. Hirveä aggressiivista nyt. Mä oon oikeastaan nyt pahalla tuolla. Älä oo. Mikä sinua vaivaa sitä? Tää peli. Nää eläin. Nuke the whales, clap the seals ja näin poispäin.
Jos haluat rentouttavan vastineen, saaneenko suositella The Cycle Frontier? Julkaissut firman nimeltä Jaeger Development. Vink vink. Toisaalta mä pelaan videopelejä, että mulla olisi kiva. Se on myöskään se lähtökohta. Halutaanko mennä Healing Warus sillä vai Slaughterhouse? Healing. Tää on Healing Waters. Sieltä sit näkee mihin se lähtee. Mikä voi mennä pian? Kaikki. Viimeksikin meni hyvin. Totta. Se oli vaan minä, joka kuolin. Kyllä me ollaan uskossa vahvoja. Kaasupohjaa Jeesus ohjaa. Tää on otettu. Ah, kisu, misu, kisu. Ihme räiskimistä. Kyllä. Mä aloin osalla. Ryhmä tappelemassa. Tai sit ne ampu se. Sitä mä sit ihmettelin. Aika tehokkaa, että samoihin aikoihin lähti molemmat mountit just molemmissa kulmauksissa. Niillä on extracti vieressä kans. Aika ideaali. Mollin. Annetaan tosta toiset. Katol menee. Jos on kiikari, niin... Ei oo kiikari. Tai pitkään. Niin... Ei oo pitkään. Eiks tapelu? Oh, onhan se tehtävä. No niin, nyt mä oon tulelin juona. Tuo markeri pois. Katol menee edelleen. Ah, nyt mäkin näen. Näkikö se mut? Näkeekö meidän longimies? Otetaanko tuu tähän näköetäisyydellä? Ampuuks meit? Ei. No niin, nyt mä oon tossa mestään. Joo, siellä se hyppii edellä. Siit vaan ammut. Menin tonne katvealueeseen, mutta... Kyllä se siellä pääpää edellä. Mielestä tuut esiin, sit mä oon saatu. Joo, sieltä menee hyppiä, pomppia, kaikkia loikkia. Siinä on toinenkin siinä ylhäljepä. On vaan tätä jolhoa sen verran paljon ja kaikkea... ...löhviä välistä vaikea tähtää, mutta siellä oli tosiaan ylhäällä. Kuoli. Helvetin hyvää duunia. Tuolla liikku. Joo, niitä oli kaksi siellä ylhäällä loikkimassa. Onks kapu luon? Ei, mä oon mui... armored. Tääki? Nyt kuoles. Oi, saatana. Siin valkoisesta on. Onks mitä? Sinne valkoisen taakse meni. Tää käsin sitä... Vittu.
serpentaan. Hyvä. Sain. Helvete hyvä duune. Vetäsi yksi katol. Yksi on tossa edes, mitä? Helvetin kyllä. Mitä vaan täällä on näin merse? Pitääks täällä nekra? Katolla ja siinä on yks. Katolla, okei. Okay. Joo, mä näin kattomiehen. Kaks on tässä alhaalla, valkoisilla. Joo, niin sain ostettu se kaveris. Miksi mä pääsen läpi? Mä tuun näkraa. Joo. Joo, ne liikkuu tohon metalliportin kohdalla. Taustat. Kuoli. Hyvä. 3/4 ja ylhäällä. Tää on puudesta. Äke. Katto tyyppejä. Tippu alas. Hyvä. Nyt mä oon nekro. Hei, saatas jossain lähellä. Fragi. Oi, saatana. Valkoisen talon kulmalla. Miks mä en saa poltet? Joo, nyt ylhäällä. No vittu. Uudestaan ampuu. Ei me saada, me pitää tappaa se kattomies. Joo, niin pitää. Hei, mä voin ehkä... Se tää on tules, vittu. Ah, tossa on ovi auki. Okei. Mä rajautan ton tynturin sit. Ei saatana, kun ootte kyllä tarkkoa, kun parkka perkele. Hyppäs alas, vittu. No täällä molemmat. Siis sä oli mun peräs. Nyt sä stopen ostin. Nostan. Puolet. 3/4 saa. Jaa, nyt äätä. Wow. Okei, mua. Kuoli. Hyvä ruuni. Yksi vielä. Saaks joku ton skanni? Joo, hetki. Hiilas täällä. Katol! Aha, joo niin onkin. Kyllä, kato. Kuoli. Hyvä. Onks Oppi clear? Olema. Luulis oleva olema, kato jää just. Oo. Onks kellään pulture? Mulla on, ottakaa te. No mä aloitan vaikka tästä. Terminus teki työt.
Joo, harjoittaa asiallista. Katso se alahemmon. Aa, norun tulut. Mä varmaan lootin sen tosta tappelun ohella. Missä se on se? Reptaili oli missä? Ei kun se oli täällä. Tän sä oon mielestä luuttei. Missä on kaks muut ole? Täällä on tää yksi. Tumori. Hei Sami. Hei. Hetkinen, kukaan näistä ei ollu kyllä vittu se, joka muuttaa. Mitä vittua? Oliks tää luutettu? Joo, on. Luutitteks jotain krokotiilimiehen tai katos? Sitä mä en oo luuttet vielä. Onks tää ollu väärä krokotiilimies? Nyt oli kaks vissiin sitten. Rajoitettu tyyppyritys. Ja oli se Event-krokotiili ja sit oli se Stetson-krokotiili. Mun mielestä se ei ollut kumpikaan. No, ehkä se näkee sit. Tässä näytti väärää skinia siinä ampukkassa. Mitä vittua? Ai saatu. Ei mä kuole tähän. No en sentään, mutta ei ollut muuten kaukana. Vitun myrkky. Olis hirveen olo, jos joku snippaisut nyt. Sitten lähtis varmaan Altas 4 ja Uninstall ja Refundin pyyntöpeliin, että Kapea, mä oon pelannut tätä sun paskaas yli 800 tuntia kohta ja ihan paskana pidä rahat takas. No. Lähdetäänkö vetää? Lähdetään menee. Tää on nähty. Kaos, pum. Se tuli kakkaseks toi ase, kun kävi niin monta kertaa maassa. Tämä on saatu ihan valittu tällainen refund syy silleen. 800 tuntia pelattu ja jonnistut edelleenkin mua puskasta päähän. Tää ei oo mahdollista. Laittais ihan vaan siihen pyynnöksi silleen, että ootko sä kapeamittu itse pelannut tätä peliä. Että käypä pelaa pari tuntia ja ymmärrä tämän refundin pyynnön. Niin. No ei paineskään, mutta ihan... Tarkkoja oli kyllä, ei voi muuta sanoa. Todella. Kova oli etenkin se. Kela jos joku soittaisi kuluttajavirastoon tollaisella valittajalla. Mikä keskustelu? No, ootko vittu itse koittanut tätä palvelua? Joo. Käy koittamassa, niin tiedät miksi mä haluan vähän ne takaisin. Tismalla. Aikamoinen.